Tervetuloa! Me olemme saapuneet tänne Pirttikylän hyvinvointikeskukseen ja seuraamme täällä Valon leirin elämää. Jahas, sieltä tulee vastuullinen aikuinen. Niin, päivää. Teillähän näyttää olevan täällä paljon telttoja. Kerro, onko suuren lapsikatraan paimentaminen teille helppoa? On! Erittäin. Onko jollain ohjaajalla Pekasta jotain näköhavaintoa? Kuka on Pekka? Nyt tästäkin välikohtauksesta on selvitty, mutta teillähän on näitä telttoja täällä, että lapset nukkuvat siis ulkona. Joo. Mitenkäs se on sujunut, että onko kenelläkään ollut koti-ikävä? Ei yksikään lapsi ei tullut kertomaan koti-ikävästään. Yksikään. Kytsi, mä oon ihan kamala kotiin, mä haluan kotiin. Ei kai. Kytsi, mä haluan kotiin, mä haluan kotiin. Täällä on huomenna! Siis Valon leiri on palannut monen vuoden tauon jälkeen tänne historialliselle Pirttikylän hyvinvointikeskukseen. Täällä on oltu aikaisemminkin, mutta sitten leiri siirtyi hetkeksi muualle. Olen leiriläinen. Hetkonen, leiriläinen. Päivää. Miten sinä olet tykännyt leiristä? Ihan karsea. Täällä ei saa tarpeeksi ruoaa. Me syödään pelkkää kaurapuuroa. Mä nukun yksin teltassa ja yöllä on ihan karseen kylmä. Ai, tämäpä on ikävää. Entäpäs aikuiset? Ovatko he auttaneet sinua näissä ongelmissa? Ei yhtään. Nonkin on ihan karseita. Eikä ne tee mitään muuta, kun vaan kattelee. Ai. Elikkä siis tämähän on melko vanha tämä leiri, että mitäs tätä Valon leirin historiaa? Joo, eli siis Valon leirihän on perustettu vuonna 1909. Sun poikas nyt ollut jo 3 varttia tuolla vessassa huutamassa sua pyyhkimään, että voisitko sä nyt pikkuhiljaa alkaa tulemaan, että kun ei se koko... Olemme päässeet tänne keittiön. Oi ihanaa itse tehtyä ruokaa. Voisitko kertoa meille minkälaista on työskennellä täällä keittiössä? No kyllä täällä niin kuuma on ja apulaiset ovat ihan mistä osuu milloinkin. Jeremias, etkö sinä muista paljonko sitä vettä siihen mehulaan? Nyt menee jo liikaa. Voi sentään. Ja Lauri, noinko sinä leipiä voitelet? Sinunhan piti kaataa vedet perunoista. Nyt on kiire. Kananmunakastikekin palaa varmaan pohjaan. No niin, täältä tulee sitä perunaa. Ihan sama, sä syöt sitä silti. Peruna on hyvä. Löytyy Valon leirin toimisto. Täällä on hyvää säilytystila. Mitäs täältä löytyy? Hetkonen! Hei, onko tämä Valon leiri? On. Mikähän vuosi on? Minä täällä olen ollut komerossa. Minä olen Pirkkismummu. 2026. Ei, hyvänen aika. Eikö ole vielä 1988? Ei ole. Hei, mä löysin sut taas. Mitenkäs se historia? Niin, siis leiri on perustettu 1988 tässä muodossa. Pekalla on sormi poikki. Ensiapu! Hei, moi! Te olette täällä uimassa. Miten te pidätte lapset viileänä näin kuumalla säällä? Näin. Mä osaan uida! Täällähän on Valon leirin kioski. Mitäs täällä tapahtuu? Joo, tässä on nyt vähän kiireitä, niin mitäs sulle sais olla? Coca-Cola. Se on loppu. Entä toi punainen sipsi? No, sekin taitaa olla loppu. No entä toi extra suklaalevy? Sekin on loppu. Mitä täällä sitten on? No mitä tää sitten on? Täällä on piimää ja salmiakkia. Mitä noi sitten on? Ne on varattu ohjaajille. Mitä? Pitäisikö sinun mennä ulos täältä? Kiitos. Minä laitan nämä hansikkaan. Hei!